se, että siinä toimitaan koko ajan elävän ja elottoman rajapinnalla. Ja siis suurin osa maapallon eliöistä on mikrobeja, ja ne on mukana ihan kaikessa, mitä maapallolla tapahtuu. Oli sitten kysymys vesistöistä, maasta, ilmasta tai vaikka ihmisen kehosta. Opiskelen mikrobiologiaa sen takia, että olen kiinnostunut luonnontieteistä ja erityisesti biologiasta. Mikrobiologian opiskelussa parasta on se, että siinä on sopivassa suhteessa teoriaa ja käytäntöä. Haluaisin valmistumisen jälkeen työskennellä elintarviketurvallisuuden parissa. Päädyin Viikkiin opiskelemaan 4. vaihtoehtona ja tarkoitus ei ollut jäädä, mutta nyt olen niin innostunut tästä, että aion kyllä tänne jäädä. Nice fat fungi.